ei edellinen, vaan sitä edellinen hallitus taisi tehdä ainoan ison päätöksen. Se laski yhteisöveroa 24% 20. Ja sen hallituksen ihmiset ihmetteli, kun ei seuraavana kvartaalina tullut niin kuin tuloksia. Nyt kun me katsotaan, itse asiassa yritysten maksama yhteisövero on suurempi ollut joka vuonna kuin se ennen sitä päätöstä. Johtuu vähän talouden, mutta eihän talous ole mennyt hirveän hyvin. Firmat maksaa Suomessa sen 20 ihan ok, koska se on kansainvälisesti. Amerikassa on 35 ja puhutaan sen laskusta. Kun se on kilpailukykyinen kansainvälisesti, niin ei lähdetä miettimään mitään muuta. Pitäisikö meillä lähteä hakemaan niin kuin toisen tyyppisiä keinoja niin, että se on kilpailukykyinen muuten, jotta saadaan dynamiikkaa?